Hello. Sara täällä, entinen Sara Kuu. Ja nyt mä koin tänään, että nyt mä voisin olla valmis kertoa mun todistuksen teille, ketkä haluatte sen kuulla. Nyt on mennyt yli vuosi siitä, kun mä oon tullut uskoon ja oon saanut kasvaa rauhassa Jeesuksen tuntemisessa. Ja mäkin tein julkista työtä ja jotenkin mulla on aina ollut sellainen olo, että jossain kohtaa mä haluan tehdä mun todistusvideon ja silloin vuosi sitten mä kuvasin sen varmaan valehtelematta 10 kertaa, mutta mulla ei koskaan oikein ollut semmoista rauhaa julkaista sitä. Ja nyt tänään ihan yhtäkkiä mulla tuli semmonen, että jos mä tänään kuvaisin sen ja sit vaan julkaisisin, ja mä en ole miettinyt tätä asiaa pitkään aikaan, mutta Jumala laski sen jotenkin mun sydämelle, niin ehkä tänään on sitten oikea päivä. Herra tietää ajat ja hetket, kaikille on aikansa. Ja itse asiassa siitä mä voisinkin lukea tämän yhden raamatun kohdan, mitä mä oon tänään jotenkin miettinyt, niin se jotenkin sopii tähän tosi hyvin, että kaikille on aikansa. Kaikella on määräaika ja aikansa on joka asialla taivaan alla. Aika on syntyä ja aika kuolla. Aika on istuttaa ja aika repiä istutus. Aika on surmata ja aika parantaa. Aika on purkaa ja aika rakentaa. Aika on itkeä ja aika nauraa. Aika on valittaa ja aika hypellä. Aika on heitellä kiviä ja aika kerätä kivet. Aika on syleillä ja aika olla syleilemättä. Aika on etsiä ja aika kadottaa. Aika on säilyttää ja aika viskata pois. Aika on reväistä rikki ja aika ommella yhteen. Aika on olla vaiti, aika puhua. Aika on rakastaa ja aika vihata. Aika on sodalla ja aika rauhalla. Mitä hyötyä on työntekijällä siitä, mistä hän näkee vaivaa? Minä olen katsonut sitä työtä, minkä Jumala on antanut ihmislapsille, heidän sillä itseään rasittaakseensa. Kaiken hän on tehnyt kauniisti aikanansa, myös iankaikkisuuden. Hän on pannut heidän sydämeensä, mutta niin on, ettei ihminen käsitä tekoja, jotka Jumala on tehnyt, ei alkua eikä loppua. Se oli Saarnaajan kirjasta 3. luvusta, jakeet 1-11. Ja tästä päästäänkin hyvin tähän aiheeseen, iankaikkisuuden kaipuuseen ja Jumalan etsimiseen. Mä voisin lyhyesti tosiaan kertoa, että mulla oli tosi vahva lapsen usko. Mä kasvoin kristillisessä perheessä ja mä olin tottunut kuulemaan Jeesuksesta ja Raamatusta, mutta vasta joskus ala-asteiällä, olisinko ollut 3. tai 4., niin mulla oli semmoinen henkilökohtainen kokemus, että mä ymmärsin, että Raamattu on totta ja Jeesus on totta. Ja sen jälkeen mä sain mun uskonlahjan ja aloin lukea Raamattua ja se oli mulle tosi totta. Totta silloin kaikki. Mutta kävi niin, että mun usko oli kuitenkin liian heikko ja
ympäristö ja kaikki asiat, mitä meidän elämässä tapahtui, niin sai aikaan sen, että mä aloin luopua siitä mun uskosta. Ja mä kohtasin paljon semmoista, että sitä mun uskoa jotenkin vähän naureskeltiin sille ja pidettiin lapsellisena, niin sitten mä itsekin aloin ajatella, että okei, ehkä mä oon ollut sitten vaan liian lapsellinen ja tyhmä, kun mä oon uskonut Jeesukseen ja Raamattuun. Ja sitten se mun usko alkoi pikkuhiljaa hiipua, että mä pidin sitä enemmän omana tietonani, mutta kun se ei saanut elää, niin sitten se alkoi näivettyä kasaan ja kuolla monien asioiden summana. Ja sen myötä oikeastaan mun elämästä tuli tosi pimeätä. Mä en yhtään yhdistänyt niitä asioita aikanaansa, mutta jotenkin mun elämään lipui semmonen pimeys. Tuli tosi paljon vaikeita asioita ja tuli paljon turvattomuutta ja tosi syvää pimeyttä, kun mä oon ollut yläasteella ja lukiossa. Ja siihen aikaan mun kaverit muuttu myös ja he oli tosi ateistisia, oikein tunnustuksellisia ateisteja, jotka myös pilkkas uskovia, koska he ajattelivat, että uskovat on lapsellisia ja tyhmiä, koska ne ei vaan kestä tätä maailman todellisuutta, että me ollaan vaan käveleviä solukasoja ja kun me kuollaan, niin me kadotaan tyhjyyteen. Ja se myös johti tosi moraalittomaan ajatteluun ja elämäntyyliin, koska ilman Jumalaa ei voi perustella hyvää ja pahaa, oikeaa ja väärää, niin monet sellaiset asiat, mitkä oli mulle aikaisemmin ollut jotenkin tosi selkeitä, niin mulla ei ollutkaan enää niihin vastauksia. Esimerkiksi, että onko abortti väärin tai mitä tahansa muuta sellaista, että se ympäristö vaikutti muhun tosi paljon ja mä aloin yhä enemmän kyseenalaistaa sellaista niin kuin kristillistä arvopohjaa ja maailmaa, koska mulla ei ollut enää sitä elävää uskoa, minkä varaan sitä rakentaa, niin siitä oli hyvä lähteä niin kuin purkamaan sitä rakennelmaa. Ja se tosiaan johti tosi semmoiseen niin kuin kuitenkin tosi moraalittomaan elämään ja katosi kaikki semmoiset, että sen jälkeen asioista tulee aika harmaita. Kaikki on tosi suhteellista. Mä aloin itsekin tehdä sellaisia asioita, mitä mä en ollut aikaisemmin ajatellut niin kuin hyvänä itselleni. Aloin niin kuin käydä bilettämässä ja join ja sain siitä hetkellistä semmoista vapautumisen ja ilon ja huuman tuntua, mutta aika nopeasti mä myös kyllästyin siihen, että se ei tuonut mulle mitään kuin vaan semmoisen hetkellisen hauskuuden tunteen, mutta sen jälkeen olo oli aika tyhjä. Niin kyllästyin siihenkin aika nopeasti ja muutin sitten Helsinkiin ja Helsingissä se mun ajatusmaailma sai lisää vaikutteita. Tuli kaikki nämä sateenkaari-ideologiat ja muut mahdolliset suurkaupungin filosofiat. Ja mä muistan, että kuuntelin silloin paljon kaikenlaisia podcasteja niin kuin ihan äärilaidasta toiseen. Ja mä muistan, että mä oikein niin kuin halusin päästä eroon kaikesta semmoisesta takapajuisesta, jotenkin konservatiivisesta, kristillisestä ajattelutavasta. Mä ajattelin, että se oli tosi tuomitsevaa ja suvaitsematonta. Ja mä oikein tietoisesti halusin niin kuin murtaa niitä kaikkia ajatusrakennelmia ja jotenkin yrittää ymmärtää, että millainen maailma niin kuin oikeasti on, jos mä ihan niin kuin neutraalisti tarkastelen sitä. Ja kyseenalaistin paljon mun ajatuksia ja todella monet mun ajatuksista meni niin kuin täysin uusiksi. Mutta
Sitten vuonna 2018 mun elämä oikeastaan romahti ihan totaalisesti. Mulla tuli ihan valtava henkinen ja fyysinen, emotionaalinen, kaikkinainen niin kuin romahdus. Ja mä muistan, että mä makasin mun silloisen asunnon kylpyhuoneen lattialla ja mä vaan itkin holtittomasti, koska mulla oli semmoinen olo, että mun elämä tulee muuttumaan, mutta mä en halua. Ja että mun oma kontrolli mun elämästä tullaan niin kuin viemään. Ja mä tiesin silloin, että monet asiat tulee muuttumaan, mutta mä en halunnut hyväksyä sitä. Ja silloin mulla iski ihan hirveä niin kuin kuoleman pelko, masennus ja ahdistus ja paniikkikohtauksia liittyen siihen kuoleman pelkoon. Mä aloin olla tosi tietoinen siitä, että mun elämä päättyy. Se voi päättyä koska vaan. Mulla iski aivan hirveät pelkotilat. Ja mä muistan, kun mä mietin vaikka mun sydämen sykettä. Ja mulla oli semmoinen olo, että mä en lyö mun sydäntä, mutta kuka sitä lyö? Kuka mun sydäntä lyö? Ja se joku voisi koska vaan lopettaa mun sydämen lyömisen ja mihin mä sitten menisin. Se oli jotenkin niin hirveä ajatus, että se niin kuin vainosi mua jatkuvasti ja lähdin sitten hakemaan siihen apuakin. Ja mä muistan, kun mä kerran selitin siitä ja musta tuntui, että mua ei oikein koskaan ymmärretty, että sä oot 20, mitäköhän mä olin silloin, noin 20-vuotias, että sähän oot nuori ja kuolematon, että mikä sua niinku vaivaa. Mutta mä en vaan päässyt siitä tunteesta eroon. Mutta silloin jotain tapahtui ja se mun ateismi, minkä mä olin sisäistänyt niinku todella vahvasti, luita ja ytimiä myöten, mä en uskonut enää Jumalaan, mä en uskonut enää oikein mihinkään yliluonnolliseen. Mä olin täysin sisäistänyt sen, että mä oon vaan kävelevä solukasa, niin kuin kaikki muutkin. Mutta jotain tapahtui ja se mun ateismi alkoi niin kuin romuttua. Ja mä en silloin ymmärtänyt sitä, mutta silloin mä lähdin etsimään tätä iankaikkisuutta. Että Jumala alkoi herätellä mun sydäntä siihen, että hän on pannut iankaikkisuuden mun sydämeen. Ja mä lähdin etsimään Jumalaa, vaikka mä en tiennyt vielä silloin, että mä etsin häntä. Mutta silloin mä aloin kiinnostua joogasta. Mä luin muutaman semmoisen kirjan, missä kerrottiin, kuinka ihmisillä oli ollut tosi vaikeaa ja ne oli löytänyt joogasta avun ja uuden elämän. Ja yksikin kirja päättyi sellaisiin sanoihin, että sinä et ole yksin, että olemme niin kuin yhdessä tällä tiellä kohti samaa niin kuin tulevaisuutta ja kuljemme yhdessä ja jotain sellaista. Ja mä lähdin etsimään jotain, mitä mä en edes ymmärtänyt, että mä etsin silloin. Ja aloin käydä silloin joogassa. Mun lähellä oli semmoinen joogastudio ja mä olin pitkään miettinyt, että pitäisikö mennä sinne. Mutta silloin mä vasta lähdin siihen ja muistan, että silloin ihan aluksi mulla oli semmoinen olo, että tää on vaarallista. Mutta se oli niin outo ajatus mun mielestä ja semmoinen se ei oikein sopinut siihen mun ateistiseen maailmankuvaan, niin mä sysäsin sen ajatuksen pois. Koska mä ajattelin, että ei tää nyt vaarallista ole, että ehkä erilaista, mihin mä oon tottunut, mutta that's it. Ja jooga lähti sitten kyllä auttamaan niihin mun ahdistusoireisiin, että mä sain semmoisen hetkellisen jotenkin helpotuksen niillä tunneilla. Ja koin siellä jotenkin, että sen hetken ainakin mä oon jotenkin turvassa. Ja tosiaan sen jälkeen ovet avautui sitten monille muille asioille.
koin, että se oli semmoinen risteyskohta, että mä niin kuin valitsin itse mennä sinne ja hyppäsin junaan, mihin en tiennyt, että mihin se menee. Ja se kuljetti mut sitten ihan toiseen määränpäähän, kun mä olin ehkä kuvitellut. Mutta tosiaan sen joogassa aloitin yin-joogasta ja yhtäkkiä mä aloin kiinnostua kaikesta itämaisesta filosofiasta, kirjallisuudesta, läsnäolon voimasta. Tuli erilaisia kursseja, workshoppeja, meditaatioita. Tuli taikuutta, noituutta, shamanismia, astrologiaa, tantraa, kristalleja, tarotkortteja, oraakkelikortteja, manifestaatiota, hypnooseja, edellisiä elämiä, tietoisuuden tasoja, värähtelyjä ja kaikenlaista täysin niin kuin itämaista filosofiaa. Ja mä pitkään koin, että tämä on se juttu ja mä oon löytänyt totuuden ja niin kun, mä olin taas täysin vakuuttunut siitä, että jotain yliluonnollista on olemassa. Mä sain siitä kokemuksia, mä kuulin siitä tarinoita. Mä olin täysin vakuuttunut siitä, että me ei olla täällä yksin. Täällä on isompi tietoisuus ja isompi tarkoitus kaikella. Ja pitkään se toi mulle paljon merkitystä ja ne kaikki erilaiset menetelmät toi mulle merkitystä ja hyvää oloa ja ne auttoi mun oireisiin. Ja mä en koskaan ajatellut, että mä rupeisin tekemään niin paljon kaikenlaisia asioita, mutta se vain ajautui sinne suuntaan, koska siellä vaikuttaa takana se hengellinen todellisuus myös. Mutta sen myötä tosiaan mä aloitin myös tekemään taidetta ja mulla oli tosiaan tämä Sara Kuu taiteilijanimi ja tein sitten paljon niin kuin tähän henkisyyteen liittyviä taideteoksia ja kirjoitin tekstejä ja jaoin sitä ajattelutapaa ja filosofiaa myös sen tekemäni taiteen kautta. Ja se oli silloin se, mihin mä niin kuin uskoin. Kunnes Jumala armossaan halusi ottaa minut kiinni ja ilmestyä mulle taas ja hakee mut takas kotiin, vaikka mä en häntä itse edes etsinyt.